Tää on tuttu paikka. Kyllä nää, sä muistat meikäläisiä. Tää joukkueen kapteeni. Kyllä, ai että. Mutta kyllä mä sanoin, että siitä on sen verran aikaa, että ei tää kukaan enää sua muista. Siellä muistoplakatit ja kaikki. Täällä ei varmaan, täällä ei muista kukaan sua enää. Mitä? Siinä on sitten vedon aihe. Ihan no, siinä varmaan on vedon aihe. Tuo jotain mun muistamisia. Varmasti haluaisi. No se, mä sanon, että ei oo. Noniin. Kiinni tästä. Mennään kattoo, kun Valli häpäisee itse. Mitä? Tää on haaste. Meidän ottaa haltuun. Ai että. Meneekö sä unille? Eikö lämmittele? Onks tää lämmittele? On, tää on nykyaikaista. Älä usko, sanoisin, että nyt on tämmönen valefyssari. Mitä? Oikeallakaan kunnossa, hoidit itse vasemman, niin. Sitä ei pysty lääkärikään hoitamaan. Täällä ollaan nyt jälleen niiden kysymysten äärellä, mitä ollaan aika monta kertaa esitetty tällä kaudella, mutta Tuomas Tuokkola. Nyt on vissiin semmonen tilanne, että mahtuisko Ari Valliin teidän kokoonpano? Tää on helppo. Ei muuta kuin vehkeen päälle ja jäälle. Mä arvasin tän meinaa. Mitä sä luulet? Minkälaiseen rooli? Mä luulen, että me joudutaan ehkä olemaan siinä oman maalivedessä vähän enemmän tänään. Varska runkosarja loppuun piti mennä ennen kuin löydettiin joku, joka niinku pystyy hyödyttämään susta. Mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Se on totta. Eli mä olin ainut, joka otti. Hyvä tumppi. Yes. Eero, ollaan vaan kuultu, että sä oot suuri haastemiestä fani. Ehdottomasti. Onko niinku aineksia jopa vähän isompaakin? Ihan teidän kahden kanssa. Niin. Totta, että mä odotan innolla sitä levottomuutta. Jaaha. Arska! Mitä? Ei nää haastemiehen hommat, niinku median hommat näin kovia, että sun pitää täällä hakea jotain fyssarihoitoja. No kun mä en oikeesti tietää sen, sun tumppi sanoo, että pelaa, niin tässä pitää takaren aukasta. Tuntuuko Teemu tutulta? Kyllä tää tulee lihasmuistitunnissaakin. Hei, hyvin pysii mukana välillä, hä? Eikä pysynyt? Pysy. Mitä? Eikä historia huonoista asia. No mut ei se aina kumminkaan se näyttävyys, vaan se, että yrittää niin perhanasta. Maalin taakse käyttää kerran siinä Tuppuraisella. Sen jälkeen veneet on toiselle puolelle, hakee Tuppuraisen lätty vantaimeria sieltä. Ja nyt se onnistui, se lätty meni perille. Kutivaan ei oikein lähtenyt, mutta muuten oli niin kuin hyvin harjoittu kuvio ja vaan tosi liikkuva. Näin ylivoimaa on vielä reilusti yli minuutti. Märkä Simo! Sä nauron niin paljon, skrappaa niin vatsa. Arska, hei. Kiva nähdä ja hallitus. Hei, samoin. Mä voin kertoa tässä yhden salaisuuden, nimittäin karismaa. Arska, mandariini, hei. Ei mandariinia. Kähy, hei. No. Täällä tapaa kesken pelihallin käytävillä enemmän KK-pelaajia täällä käytävillä. Täällä on niinku kaikki löytyy täältä näin. Kaikki me löydetään. Et sä oo kuullut pelaajia. Pelaajia. Ovet auki, joka paikka. Luulitko? Open sesame. No niin. Ei täällä edellä, mä sanoin, että ei täällä kukaan sua kyllä muista. Nyt ratkee nimittäin vettä. Mä muistan ainakin koodi. No siellä on ketään. Koppi. Pitäis olla mulla oma paikka täällä vielä. Samassa paikkaa kuin ennenkin. Ja sä sanoit, että ei muisteta mestaria täällä vai? Sanoitko sillä lailla? No sillähän mä sanoin, mutta onhan tää nyt aika Huomaat varmaan vanha treenikamat. Tää pidetään täällä forever. No, mitä mestari sanoo?
Saanko meillä milloin tulla junut istuomalle koppiin, että reinaa kuivarispukuja? Ei, mun mielestä tää pidetään tässä ja junut pukuja kuivarissa. No se on näin. Pidetään se siinä, ei anneta, ei kosketa siihen. Lemiukselläkin vissiin vielä oma paikka on. Oh. Legendoilla. Pakko se on myöntää. Tää veto menee. Mr. Wallinille. Kyllä Kouvola näköjään muistaa vanha kapteeni. Aivan hieno. Totta kai. Mä vähän herkistä. Sama. Mäkin itken. Mä itken. Mies kuin veistos. Et sä vieläkään tiedä vaan. Hirvee stigissä. Se on parempi, tuhkana, että saat paita päällä. No niin. No niin, tää haaste meidän tuiva päättää siihen, että ensinnäkin meillä on äänimies taustalla. Täällä tapahtuu järkkäri. Mitä maalivahti tekee kesäloma? Maalivahti kalasta. Kalavalheita. Kalavalheita, joo. Nauttii auringosta ja öljylanteita. Tää onks se sydämelle jotain vielä? Mulla sydämellä. Niin. Ei. Media vastaan pyörittää siellä, mutta tällä sanoo enää enempää. Aina sanoo, eli pistetäänkö niinku... Jarkkari vaikenee syyskuun vastaan.